No niin, tuossa edessä vasemmalla näkyy Lohjajärvi, tuossa noin, ja edessä tommoista pilvimassaa, jonka alapuolella että me meidämme lentää sinne, ja tuossa vasemmalla alhaalla näkyy tuolla tuo Kisakallion urheiluopisto. Niin. Ja sitten tuossa oikealla puolella näemme Pusulan kylän. Kelihan on tänään sellainen, että emme voi lähteä tonne pidemmitäänkään kauemmaksi, kun siellä on hirmuisia aukkoja noiden pilvien välissä, niin ei viitti lähteä tonne työntämään. Tyydyn tänään vaan tässä lentämään tätä itä-länsisuuntaista pilvijonoa, joka tuossa saa olla Hiidensiltojen pohjoispuolelta tänne Kisakallion urheiluopistolle. Että tästä näin mennetään tässä pilvien alapuolella. Tästä mä käänsin nyt ympäri tuossa Kisakallion urheiluopiston kohdalla. Mä lähden mennä takas tonne itään päin tätä samaa pilvien pitkin. Tässä sitä on ihan kiva ajella tällä koneella. Saatu jotain vauhtia, ettei mennä tonne pilven pohjaan ollenkaan. Pilvienoissahan tässä ei tarvi ollenkaan kaarella. Tässä ajaa vaan näitä pilvienoa pitkin, niin koko ajan nostaa ainakin vähintään kantaa kuten tällä hetkellä. Ja voi ottaa nopeutta ja sit kun
tulee semmonen kohta, missä on vähän pilvet korkeammasta, kun vedetään sinne väliin ylös ja taas lähtee sukeltaa sinne seuraavan pilven alapuolelle. Tällaista tää pilvianossa lentäminen oikeastaan on sitten. Että Nummelan kenttähän näkyy tuossa suunnassa noin. En tiedä näkyykö se taas kamerassa, mutta siinä se kuitenkin tuolla suunnassa on. Näin elokuisena kelipäivänä, kun ollaan vähän korkeammalla, niin vähän tuntuu siltä, että voi tulla vähän vilponen. Kannattaa silleen pukeutua ihan hyvin, ettei ei tuu vilu täällä korkealla pilvialalla, kun se aurinko ei pääse tosiaan tänne paistamaan. Jottei tää elämä ihan tylsäksi muuttuisi tässä näin, niin ajattelin vaihtaa tonne pohjoiseen suuntaan, missä tuossa Pusulanjärven oikealla puolella, eli itäpuolella tommonen hyvän näköinen pilvi tuolla kanssa. Voidaan mennä sen alapuolelle ja katsella millaista sieltä löytyy. Laipat mullahan on jo miinuksella, tästä voidaan jatkaa täällä saman laippa-asetuksilla tuonne asti. Siinä se pilviano tosiaan jatkuu tonne itään suuntaan vielä, mitä pitkin mä tässä on ajellut jo jonkin aikaa. Että mä tosiaan haluan tsekata ton pilven tossa eessä, miten se toimii. Ainakin sen näköinen, kyllä siellä alla jotain pitäisi olla. Että